No Tuukka Kiviranta, se on vähän niin kuin helppo sanoa, että se on aina sillä kuuma. Mutta sanotaan, että Janne Hulm. Leifien kuuma nimi on kyllä ehkä Paul Kotilainen. Kova pelaaja ja iskee paikoista sisään. Sanotaan Ahonen. Että jos Amppa löytää taas semmosia hyviä pikkujippoja, vireitä ja saa herätettyä joukkueen henkiä ja voidaan tehdä niin sanotusti uutta historiaa, että veikkaisin, että Ahonen. Niklas Niiranen. Tuleva maajoukkuepakki, joka ei ole varmaan koko kauden aikana hävinnyt yhtään yksikkönä. Toivottavasti tulee nyt esille ja kantaa meidän joukkueet pitkälle. Saa muutkin huomata, että kuinka hyvä pelaaja hän on. Kyllä varmaan aika kuuma tukemaan, mutta laitetaan asiat meidän nuoresta kaartista tämmöinen kuin Kasper Fitsner ja Sylvester Raikamo, niin uskon, että maalitehtailu tulee jatkaa niin runkosarjassakin. Kuuma nimi on Juuso Heikkinen, joka muiluttelee ja sitä ei saada kaatumaan. Ja mä veikkaan, että se siitä maan tasosta, niin kuin vaakatasosta, matalasta asennosta iskee paljon maaleja takatolpan juureen tänä kevään. Klassikista helppo sanoa numero 40, Lassi Mäntti. Mä sanoin, että on Ikosen Tomi maalis, että se alkaa lämpenee, että pelaa kuuman kevään.